Nyt se on se viimeinen luukku joulukalenterista ja on jouluaatto. 24. päivä ja tämä pussi on ruvennut ihan hehkumaan. Minä aikaisemmin jo sanoin, että ihan niin kuin semmoista pientä valoa olisi ollut tuon sydämen kohdalla. Mutta nyt se hehkuu tosissaan ja ihan niin kuin olisi syttymässä liekkeihin, mutta ei se muu auta kuin kahtoo, mitä siellä on sisällä. Siellä oli tuommoinen valaistu sydän ja sitten siellä on joku kortti. Nyt meni niin pimmeksi, että ei taida näkyäkään. Siinä on nuoli. Alaspäin ja lukee, että katso alas, voit nähdä jonkin ihmeen. Mitä tämä voi tarkoittaa? Nuoli on alaspäin ja voit nähdä jonkin ihmeen. Siinä on kyllä joku tuossa alapuolella. Tämäpä meni mystilliseksi. Uskallettaako myö kahtoa? Tämmönen joku ihme. Ei oo. Mikä täällä on? Herrani aika! Ei ollut seimessä pieni lapsi, mutta oli pieni koira kopassa. Hyvänen aika! Ootko sinä tullut tänne minun omaksi? Katsopa, kun hän on ujo. Voi miten pikkinen olet. Voi miten pieni on koiran pentu siinä. Oletko sinä ihan pieni pentu? Onko ihan outo, minnekä sitä nyt tultiin? Tämmöisen jouvutti. Joulunäytelmä niinkö? Herranen aika. Tulitko sinä täyttämään minun sydämestä pienen aukon? Mikä sinne jäi elokuussa, kun se Veronika koira nukku pois. Tulitko sinä vähän tajat arvella? Mikä siellä? Onko siellä jo kissoja? Lähetäänpäs vähän tuonne valoisampaan paikkaan. Pikkuinen matkalainen on väsynyt. Mutta silmät on auki, tarkkailee ympäristöään. Niin, ei ole mitään hätää. Kyllä myö kuule, kunhan tutustuttaa, niin meistä tulee ihan hyvät kaverit. Huomenna kammataan käydä ehkä vähän pesuilla. Matkapölyt pois ja oli pitkä matka, niin ihan vieraaseen paikkaan. Käydään pesuilla vähän jouluksi, vähän pestään. Matkan pölyt pois ja sitten ruvetaan tutustumaan. Niin, vähän olet varuilla, niin pitää ollakin. Hyvin meni jo viime yö. Viime yö oltiin vielä siellä pojan porukoissa ja siellä oli semmoista lapsiperheen melua ja vilskettä. Ja kaksi muuta koiraa. Oliko Lumo ja Milo. Ja niin kiltisti pojat käyttäytyi, kun tuli tyttötaloon. Ei ole mitään hätää, Vili rupeaa leikkimään. Vili leikkii siellä, niin minäpä luen, sinun mukana oli tämmöinen kortti. Siinäkin on korissa. Ei ollut semmoista korttia, missä olisi Jeesus lapsi seimessä, mutta et sinä kyllä oikeastaan yhtään muistuta sitä kuvaa. Haluatko sä haistella tätä? Hei, olen Lagoon Miss Licorice Eyes, eli lissu. Niin, sinä olet lissu. Olen syntynyt 22.6.
2017. Eli olen 6,5-vuotias papillon tyttö. Tulin ilahduttamaan uuden emäntäni ja hänen kissojensa elämään. Sen sinä kyllä todellakin teet. Ihan varmasti meistä tulee kivoja kavereita. Nyt on kuule Pirjo-Hannellella iso perhe. Niin. Korvat on tuolleen pystyssä eteenpäin, niin on tarkkaavainen ja varuilla. Mutta kyllä on jo häntä pystyssä ollut niin viipeltänyt. Ja minua kahteli siellä vierassa paikassa, kun oli paljon ihmisiä, niin katsella ehti, että kai se jo otti vähän niin kuin emännäkseen minut. Ja tuki ja turva oli aina, kun sitten näki minut. Niin myö vaan tultiin. Pitkä reissu ja huonossa kelissä. Oli huono sää, mutta sinä et tiennyt siitä mitään. Et, sinä nukuit kopassa takapenkillä. Mutta palataan tuossa varmasti päivän mittaan muissa merkeissä. Mutta tämmöinen oli nyt joulukalenterin 24. luku. Tämmönen yllätys siellä ootti. Kyllä minä ootin ainakin kovasti, kun sain tietää, että tämmönen mahdollisuus minulle tulisi. Tarjottiin, että voisin ottaa vielä koiran, että ei pidä koskaan sanoa, että en koskaan. Niin vieläkö sinua pitää rapsuttaa? Sitten minä mietin ja tajusin, että olin työntänyt niin syvälle sen surun siitä Veronikan kuolemasta, että en ollut oikein kunnolla sitä käsitellytkään, että ihan vaan yritin vaan unohtaa ja sydämen syvimpiin sopukoihin sen työnsä. Se oli kyllä niin järkyttävän äkillinen. Sitten kun minulle ilmoitettiin, että olisi jos tämmöinen mahdollisuus, jos ottaisit. Eipä sitä kauaa tarvinnut miettiä. Voi kun sinua pitää rapsuttaa. Niin, panta on täällä vähän. Ei uskalla vielä mappaaksi laskea. Jos leikkaamaton tyttö olette, kuulkaa, niin ei ole kiva, jos karkaat. Nukkumaan ruvetaan, niin. Ei se. Se on se autossa oleminen semmoista koiraunta, kun se on hurinaa ja röykkyistä tietä. Ja tämmöinen koti sinulla on. Kahtoo minun kättä, että joko menen sitten lopettaa. On pikkunen tyttö kyllä. Oletu, joko sinustakin minulle apulainen sitten pihahommiin. Sitten kun totut vähän tähän pihaan, niin sitten uskaltaa vapaasti antaa liikkua. Oisit nyt kahtonut kameraa. Lissu. Kato tänne, Lissu, niin kuin väsyttää. Eihän tässä nyt jaksa filmitähtenä olla. Kun joulunäytelmää jo laitettiin, eikä sentään kapaloituna, niin. Vilinauku. Onko se Vili vai Jesse? Oikein hyvää joulua kaikille meiltä täältä. Pirjo-Hannelen eläintarhastaan.